uutta kuormaa kyytiin ja on semmonen mätteikkä, että varmaan saa nykäistä jo kasalta seuraavalle lastaukseen. On kiviä. Pian maavara loppuu kärrystä ja raktoristakin. Kyllä se pulukkana tuleeko nykäiseen. Eikö ole vielä jäänyt mitään ylimääräistä hankkeen sojottaa, vaikka pulukkana on veettykin. Lopun kuorma vähän tosta ei niin mätiköstä, niin tai aina pohoja kuorma tästä ja sitten helpompaa paikkaa ottaa sitten lisää päälle, niin ei tarvitse ottaa tässä veteleistä. Niin, mitenkäs se vanha Volvo PM Valmetin mainosvideossa se mainoslause menikään, että Volvo PM Valmet. Isätien kanssa suunniteltu nelivetopeltotraktori ja mainosvideolla ajetaan, kahalataan Mehtäsen hangessa 75:llä ja ei tämäkään peltua sitten, että niin nelivetopeltotraktori ja Mehtäsä ollaan. Niin kuin vuonna 1985 mainoksessa. Joo, maailma on kyllä nyt paljon eteenpäin, jos silloin traktori oli moderni, niin se on jäänyt jo 90-luvulle tultaessa auttamattomasti jälkeen ja muista. Tuo iltapäivä ja plussilla kunnolla vähän jo suti ja aamulla tuli niinkö junaa vielä tässä kohtaa. Nyt ei tullutkaan, ei mitään muuta kuin mä perrotan rattoria ja lähden vetämään sitä. Nyt se meni niin liukkaaksi.